Tervetuloa. Mikä aihe on tänään? Teema? Poliisi. Poliisi, kyllä. Mistä tiedät? How do you know? Lori. Kyllä. Tämä kuva. Kyllä, kyllä. Poliisi, okei. Okay. Hyvä. Tämä paikka. Onko pankki? Onko Kela-toimisto? Ei. Mikä? Poliisitoimisto. Okei. Okay. Poliisiasema. Onko? Joo. Poliisiasema. Joo. Poliisiasema. Joo. Kaksi sanaa. Two words. At least can be. Mikä toinen sana on? What is the second word? Do you know? Kuka tietää? Station. Joo, station, asema, kyllä. Joo. Eli tämä asema, station. Joo, poliisiasema. Tai poliisilaitos. Poliisilaitos. Okei. Okay. Eli tämä paikka, joo. Ei ole pankki, ei ole Kela. Ei. Joo. Kuka tämä on? Kuka? Poliisi. Poliisi, kyllä, kyllä. Se on poliisi. Joo. Poliisi. Ja mikä tämä on? Poliisiauto. Tosi hyvä. Poliisiauto. Joo. Poliisiauto. Kyllä. Oletko sä käynyt koskaan poliisiasemalla? Have you ever been at police station? Joo. Joo, kuka? Nari. Joo? Okei. Okay. Minä sain poliisikortti. Mikä kortti? Anteeksi. Onko henkilökortti? Joo, henkilökortti. Henkilökortti, okei. Okay. Joo. Mä kävin poliisi. Missä? Helsingissä. Joo. Poliisiasema. Missä sä kävit? Poliisiasemalla. Poliisiasemalla, joo. Milloin? When? Milloin sä kävit poliisiasemalla? Viime vuonna. No hyvä, joo. Last year. Viime vuonna, joo. Miksi? Miksi? Koska ottaa henkilökortti. Joo, joo. I think you picked up, yes? Joo. Joo, hyvä. Mä hain henkilökortin, joo, poliisiasemalta. Lue tämä. Read, please. Mä hain henkilökortin. Joo. Mä kävin poliisiasemalla. Viime vuonna mä hain henkilökortin. Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Kuka vielä? Kuka kävi poliisiasemalla? Kuka? Ei? No, minäkin kävin. Selin, joo. Joo. Milloin sä kävit poliisiasemalla? Noin 10 vuotta sitten. No niin, joo. Kävin poliisiasemalla noin about 10 years ago. Joo, noin 10 vuotta sitten. Miksi, Selin? Mä hain passin. Okei. Okay. Joo. Joo. Onko sulla suomalainen passi, Selin? No, ei ole. Mä en asu Suomessa. Missä sä asut? Mä asun Turkissa.
Okei. Oletko Turkissa nyt? Joo, olen. No niin, okei. Oliko se, missä oli? Oliko Turkissa poliisiasema? Joo, mä sain passin Turkissa ja sitten mä kävin Suomessa. Okei. Mä luulin, että sä oot suomalainen. No niin, kyllä. Eli Turkissa, joo. Kävin poliisiasemalla Turkissa, okei. Ja asun Turkissa, kyllä. Joo. Hyvä, okei. Eli kaksi sanaa, two words. Poliisiasema tai poliisilaitos, toinen sana, joo. Ja tämä on tosi helppo sana poliisi, poliisiauto. Hyvä. Okei. Minä soitan. I call police. How to say? Minä soitan poliisi. Joo. Poliisiasemalle ehkä. Okei. I call taxi. I call police. How to say in Finnish? Poliisille. Okei. Joo, mä kirjoitan. Mä soitan poliisin. Joo, ei poliisille. Joo, mä soitan poliisin. Nowhere to. No, just I call police. Mä soitan poliisin. Joo. Ja sama juttu. Taxi. The same thing about taxi. How to say? Miten? Mä soitan taksin. Hyvä. Mä soitan taksin. Joo. Ambulanssi. Ambulanssin. Mä soitan ambulanssin. Hyvä. Joo. Mä soitan ambulanssin. No niin, kiitos, kyllä. Joo. Hyvä. Okei. Kuka teistä on soittanut poliisin? Who of you called police? No? No. Ei? Ei. Vielä. Okei. Okay. Joo, no hyvä. Okei. Okay. Tässä on minä, joo, ja kuka tämä on, tämä, kuka? Varas. Hyvä, kiitos, se on varas. Onko hyvä ihminen tämä? Is it a good person? No, ei ole. Joo, varas, kyllä. No niin, mitä tapahtui? What happened? Mitä tapahtui? Hän varastui. Lompakko on varastettu. Hän varastaa lompakko. Hyvä. Joo, tapahtui. Past tense. Yes, difficult of course. Joo, tapahtui. Varastain lompa. Hän varasti. Hyvä. Joo. So, we don't know him. Somebody. Joku. Joo, joku. Varas. Joku varasti lompakon. Hyvä, mun lompakon. Joo. Tai joku vei. Joku vei mun lompakon. Ja mä soitan poliisin. Okei. Okay. Joo. Noel, kuuletko? Do you hear me? Joo. Joo. Noel, soita nyt. Soita. Ja kerro, mitä tapahtui. Joo. Poliisille. Kyllä. Joo, poliisin. Joo. Sä soitat poliisin. Joo.
mun pulkipiora on varas tettu. Joo. Varas. Okei, okay. Pieni hetki. Joo. Emin poliisi asemaksi ja avanaskeva. Hei. Hei. No poliisi, niin. Joo. Haluatko kertoa minulle, että mun polkipuora on varastettu? Joo. Anteeksi. Mikä sinun nimi on? Mun nimi on Noel. Joo. Joo. Tässä on Noel. Mm-hmm. Mikä olisi sinun sukunimi? Sukunimi on Tambot. Se on kirjoitetaan T-A-M-B-O-T. Hyvä. Joo. Mitä yes. tapahtui? Joo. Mun polkipyörä. Joo. Se on varastettu. Okei. Okay. On istollen. Yes, on varastettu. Joo. Joo. Kyllä. Joku lue. Lue nyt, joo. Noel. Tämä lue. Joku varasti. Joku okay. vei mun polkipyörä. Joo. Joku vei sen. Joo. Vei sen. Joku vei sen. Varastossa. Okei. Okay. Joo, varastossa. Joo. Milloin, Noel? Ehkä eilen. Okei, okay. Eilen. Joo. Hyvä. Okei. Okay. Ei ole hyvä, mutta kyllä, kyllä. Jos on kallis pyörä, expensive bike, mitä se maksaa, sun pyörä? Se maksaa 500 euroa. Joo. 500 euroa. Että, joo, on kallis kyllä. It is expensive. Mm-hmm. Yeah. Hyvä. Kiitos, Noel. Joo. Entä Linel? Linel, sun lompakko? Joo. Joo. Soita nyt. Soita. Okei? Okay. Joo. Hei. Tässä on Linel. Tampa. Mun lompakko on varastettu. Hyvä. Joo. Joku? Joku vei sen. Missä sinä olit? Where you were that time? Missä sinä olit? Joo. S-marketista. Okei, okay, joku vei sen, kun mä olin missä? S-marketissa. Joo, kun mä olin S-marketissa, kyllä. When I was in S-market. Okei, okay. Mitä oli sun lompakossa? Rahaa? Raha ja pankkikortti. Okei. Okay. Kuinka paljon rahaa? 500. Joo, 600. 600. Joo. Joo. 600. Kyllä. Joo. Euroa ja sitten pankkikortti. Joo. Ja pankkikortti, kyllä. Hyvä. Kiitos, Linel. Joo. Eli joku varasti, joku vei. Okei, tämä on tärkeä. Tämä ja tämä. These verbs are important, I think. Varasti ja vei. Joo, viedä. Okei, hyvä. Entä tässä kuvassa? Kuka puhuu nyt? Who wants to speak? Kuka?
No? Mä haluaisin. Joo, Selin, ole hyvä. Joo. Hei, tässä on Selin Bai. Joo. Tässä on Selin. Tai täällä, Selin. Joo, täällä. Täällä on joo. Selin Bai. B-A-Y, joo. Joo. Eli joku varasti mun kännykän. Okei, joku varasti mun kännykän. Joo. Hyvä. Joo, joku varasti mun kännykän, kun mä olin puistossa. Joo, kun mä olin puistossa. Milloin se tapahtui? Milloin? Ehkä. Joo. No, tänä aamuna. Okei. Se tapahtui tänä aamuna, eli it happened this morning. Joo. Tänä aamuna. Joo. Oliko kallis kännykkä? Joo, oli. Joo. Se oli puhuva. Se oli kallista ehkä, tai kallis? Kallis, joo. Okay. Kallis, joo. Se oli kallis kännykkä. Se oli kallis, piste. Joo, ei kallista. If something like uncountable, esimerkiksi sokeri, sugar, mm-hmm. then you can say kallista tai yes. But a kännykkä, yeah. It's, what is it, countable, yes. Yksi, joo. Kaksi, joo. Okei, okay. Hyvä. Selvä, kiitos. Hyvä, kiitos. No niin. Seuraava, next. Okei. Okay. Tässä on mun ystävä. Mun ystävä. My friend. Ystävä. Joo. Mun ystävä on kadonnut. Mun ystävä on kadonnut. Mitä se tarkoittaa? What does it mean? Mun ystävä on kadonnut. Apua. What sinun, does it mean? Mitä se tarkoittaa? Joo, ole hyvä. Joo, sinun ystävä on ei löydä. Joo. Eli minä en tiedä. Missä? Hyvä. Joo, mä en tiedä. Missä? Missä hän on? Hyvä. Missä hän on? I don't know where he is. I think in English it's missing. Yes? Joo. Joo. Minä en tiedä, missä mun ystävä on. Ystävä on kadonnut. Kyllä. Nyt. Minä soitan poliisin. Mitä minä puhun? Kuka haluaa puhua? Kuka? Minä. Joo, ole hyvä. Joo. Hei, tässä on Noel. Joo, tässä on Noel. Sitten sinun sukunimi. Joo. Joo. Okei. Okay. Koska mun ystävä, muistan ystäväni on kadonnut. Joo, mun ystävä on kadonnut. Hyvä. Joo. Nimi. Mikä sen nimi on? Hän nimi on Joel. Joo. Sen nimi on Joel. Joel. Ja sukunimi? Joel. Vaikka posti. Joo. Joel posti. Joo. Mm-hmm. Okei. Okay. Joo. Milloin tämä tapahtui? Kaksi päivä sitten. Joo. Se tapahtui kaksi päivää sitten. 2 days ago it happened. Joo. Joo. Kyllä. Kyllä. Ja hän, sitten, joo, puhu vaan. Hän meni retkelle ja ehkä hän kadunut metsässä. Joo. Eli se lähti, meni, joo, he went to. Se lähti retkelle. Retkelle, joo. Joo, ja
missä ehkä hän on metsässä nyt, joo, se on metsässä nyt, kyllä, in, somewhere in forest, joo. Retkelle ja ehkä, maybe, ehkä on metsässä nyt, joo, somewhere in forest, jossain. No, jossain. Joo, jossain metsässä, kyllä, nyt, hyvä. Okei, ja sitten sinä kerrot, minkä näköinen sun ystävä on. Like, how does he look like, Noel? Joo, joo, hän on pitkä mies. Okei, hän on pitkä mies. Joo, esimerkiksi 100. Joo. 65. Ei 60. Ei 190 senttiä. Senttiä. Joo, pitkä. Pitkä, joo. Okei. Hyvä. Silmät. Silmät on hänellä on mustat silmät. Okei, tumman ruskeat, dark brown, I think, yes? Joo. Joo. I don't know, no can be black, no. Hänellä on tumman ruskeat, dark brown, yes? Silmät, okei? Okay. Joo. Ja hän on kalju. Aha. Entä tämä? Anteeksi. Katsokuva. Hänellä on silmälasit. Joo. Kiitos, kyllä. Hänellä on silmälasit. Joo. Kyllä. Ja tukka. Millainen tukka? Hänellä on vaalien tukka. Okei, hyvä. Hänellä on vaalea tukka. Joo, ei musta. Ei tumma. Joo, ei tumma. Vaalea tukka. Kyllä. Okei. Kiitos paljon, Noel. Hyvä. Kiitos. Tärkeä sana, important word, of course this one. Yes. Joo, kadonnut, ystävä, naapuri, lapsi tai vaimo, mies on kadonnut. Minä en tiedä, missä hän on. Joo, okei. Okay. Would you like to ask me now already? Haluatko kysyä minulta jotakin? No? Ei, okei. Okay. Joo, hyvä. Seuraava, next. Okei. Okay. Minun naapuri. Hetkinen, tämä. Mun naapuri, my neighbor. Tämä, nainen. Okei. Okay. Mitä se tekee? What is she doing? Mitä se tekee? Hän lyö. Tosi hyvä, Selin. Lyötkö sä, Selin, sun miestä? No en. Hyvä. Tosi hyvä. Joo. Naapuri, tai siis mä kirjoitan. Hän lyö miestä. Joo, hän lyö miestä, kyllä. Mun naapuri lyö omaa miestä. Okei, okay. Onko hyvä? Ei. No ei. Tai esimerkiksi lasta. Joo. Joo, esimerkiksi äiti. Mitä äiti tekee? Äiti lyö. Lyö
ketä? Lapsi. Lasta, jos yksi lasta tai lapsia. Joo. If one kid, then lasta. Joo. If two or three, four, five lapsia, kyllä. Okei. Okay. Ja sitten tämä, kuka ja ketä lyö? Kuka lyö? Miehet lyö. Mies, joo. Ketä? Mies lyö, ketä? Vaimo. Okei. Okay. Vaimo, nainen. Joo, mies lyö sen vaimoa tai oma, his own, oma vaimoa, kyllä. Okei. Okay. Ja sinä soitat poliisin ja kerrot, että esimerkiksi sun naapuri lyö lapsia all the time, koko ajan, joka päivä. Joo, ei ole hyvä. Kyllä, okei. Okay. Eli tämä sana lyö. Joo, äiti lyö, naapuri lyö, mies lyö, lyödä. Joo, eli tämä ja tämä. Hyvä. Pieni hetki. Okei. Okay. Joo. Eli tässä on mikä? Auto. Joo, punainen henkilöauto. Ja tässä on mikä? Henkilökortti. Ajokortti. Driving license, yes. Ajokortti, kyllä. Ja tässä on sen auton kuski. Tämä mies. Mitä mies tekee? What is he doing now? Hän juo alkoholia. Ehkä vettä. Vodka. Ei kun vodkaa mun mielestä. Alkoholia, kyllä. Kyllä. Se juo alkoholia, kyllä. Eli, ja sitten, mitä sitten? Hän ajaa. Ajaa. Joo, ajaa. Mitä se ajaa? Ajaa autoa. Joo, humalassa, like drunk, humalassa. Eli sitten tämä mies ajaa autoa humalassa. Joo, esimerkiksi mun naapuri, mitä ajaa? Ajaa autoa humalassa. Hyvä. Humalassa. Joo. Tämä. Päivä. Humalassa. Joka päivä. No niin. Mitä ajokortti? Mitä poliisi tekee? Poliisi mitä ottaa. Poliisi tekee? Ottaa ajokortin pois. Joo. Poliisi ottaa ajokortin pois. Ja se on oikein. I think it is right. Joo. Okei. Okay. Ajaa autoa humalassa. Kuka? Selin, ajatko autoa humalassa? No en. Mä en aja autoa. Okei. Okay. Onko sulla ajokortti? Ei ole. Ei ole ajokorttia, kyllä. Entä Linel? Onko ajokortti? Ei vielä. Okay. Ei vielä. Joo. Entä Noel, onko ajokortti? Joo, mulla on ajokortti. No niin, ajatko usein auto humalassa? Minä ajan autoa, mutta ei humalassa. No hyvä. Juotsa alkoholia, joskus olutta tai? Joskus. Joskus, vähän. Vähän, joo. Joo, okei. Okay. Okei, okay. Kato, kello on esimerkiksi kello 2.
yöllä. Two in the night. Okei. Okay. Siinä sä oot baarissa. Baari, baarissa. Vähän humalassa. Okei. Okay. Millä sä menet kotiin? By what will you go home? Millä menet kotiin? Taksilla. Joo, tai pyörällä. Kyllä. On parempi. Joo. Pyörällä ehkä tai taksilla, kyllä. Joo. Entä omalla autolla? By your own car, maybe? Ei hyvä idea. No, miksi? Se on vaarallinen tapa. Joo, se on vaarallista, kyllä. Ja miksi? Koska se on kielletty. Jos sä oot humalassa, se ei saa ajaa autoa. Joo, joo. Eli koska olen humalassa, joo, en saa ajaa autoa. Kyllä, kiitos. Joo, hyvä. Simon, kyllä, do you hear? Yes, yes. Joo, onko kaikki ok? Kyllä on. Everything, do you understand? Onko yes. Kaikki, joo. Joo, joo, hyvä, okei. Okay. Sinä, Semen, onko ajokortti sulla? Do you have? Ja, onko sulla ajokortti? Mä onko ajokortti? On. Mä on. Joo, you have driving license, yes? Kyllä. Kyllä, joo, mulla on. Mulla on ajokortti. Kyllä. Joo. Ajat sä auto humalassa, Simon? Ei, minä ei aja. En aja, en. Minä en aja autoa humalassa. Tosi hyvä, joo. Minä en aja autoa humalassa. Hyvä. Kiitos. Okei. Okay. Ja oliko, viini hetki, mä tarkistan. Oliko muuta? Joo, tämä. Tämä. Minä en soita mihinkään. I will not call to anywhere, mutta. But. Eli kamera. Joo. Ja auto. Ja mikä tämä on? What is this? Ehkä nopeusraja. Joo. Joo. Liikennemerkki. Liikennemerkki 60. Joo. Nopeusrajoitus. Okei. Okay. Mutta tämä auto ajaa tosi, tosi nopeasti. Too fast, maybe. So fast, okei. Okay. Eli mikä se on? Ei humalassa, ehkä ei. Ei. Ei lyödä. Ei. Ei varastaa. What is the problem? Mikä ongelma? Jos... Hannilla on kieli. Kato tämä. 100 kilometriä tunnissa. Joo. Eli tämä. Mutta tämä auto 100 kilometriä tunnissa. Onko se okay. Ylinopeus? Tosi hyvä, kyllä. Joo, on sitä. Joo, kyllä. Mä ajoin. Mä ajoin yli nopeutta. Ajoin yli nopeutta. Past tense here. Joo, mä ajoin yli nopeutta eilen. Joo, ja sain sakon. Sakon. Mitä tarkoittaa? What does it mean? Sakko. Hän maksaa.
Joo, sakko. Esimerkiksi my husband, he paid one time 1,200 euros, like for one this, what is it? No, you know, yes, so much for one time. Can you imagine, like how big money really? I was so angry that time. Joo, eli sakko, kyllä, sakko. Esimerkiksi 1,200 euroa. Joo, minun pitää maksaa. I must pay like this money for that 100 kilometers. Joo, joo, and it's true. Joo, mä puhun totta, mä puhun totta. Se riippuu palkasta. It depends on your salary. Yeah. What do you earn? So, yeah, my ex-husband, he earns enough. I think he could pay it. I don't know. Yes. Okay. Eli tämä. Sain sakon. Joo, I got. So this, I'm sorry, I don't know how to say in English. Mutta Simon, ymmärrätkö sä? Do you understand what means sakko? Ticket will be in English. In Russian, straf, in English, ticket. Kyllä, kyllä. What do you must Penalty. Pay? Joo, joo. Penalty. Okei, okay, kiitos. Kyllä, kyllä. Ja probleema on siis, että minä ajan yli nopeutta. Simon, ajatko sä ylinopeutta? Joskus, sometimes? Joskus. Joo. Okei, okay, so be ready. Be ready to pay. Joo. No, itse asiassa minäkin joskus ajan ylinopeutta, kyllä, mutta ehkä 60 plus noin 8. Do you know? Maybe that 8, it's okay. 68. Joo. Mm-hmm. Joo. Joo. Noin 70-68. Kyllä. Joo. Mutta ei esimerkiksi ei 80, ei kilometriä tunnissa. Joo. Tämä on, miten sinä luet kilometriä, ja tämä tunnissa, in an hour, tunnissa. Joo. Mä voin kirjoittaa. Why do you say tunnissa, but is age? Age, it's in English, I think. Yes, yes. Mutta suomeksi tunnissa, tunti, hour. Tunti, tunnissa. Jo in an hour, tunnissa. Kyllä, kyllä. Okei. Okay. No, ja siinä kaikki. Se oli kaikki. Onko okei? Okay? Haluatko kysyä? Do you want to ask me? No? Joo. Yes? Minulla on kysymys. Kyllä, kysyvä. Joo. Joo. Mikä se on kameravalvonta tiellä? Eli tämä. Joo. Onko se kameravalvonta? Se oh, the bar. Onko se kamera? Mikä kamera se on? Se nopeuskamera ehkä. Koska aina navigaattori sanoi nopeuskamera. Nopeusvalvon. Joo, nopeuskamera. Nopeuskamera. Nopeusvalvontakamera. Aika pitkä se nimi on. Nopeusvalvontakamera. Se on kyllä. Joo, mä voin kirjoittaa. Voin kirjoittaa, että nopeusvalvontakamera. So long, anteeksi, kamera. Joo. Aika pitkä sana. Long word, kyllä. Pitkä sana, mutta niin kuin mä sanoisin, että kamera. No niin,
Hei, peltipoliise. Peltipoliise. Noel. Joo. Joo. Pelti, peltipoliise. One more word, what you can use for that camera. Peltipoliise. Joo. I think it's not so difficult, what like this one. Joo, peltipoliisi, tämä. Peltipoliisi. Peltipoliisi, joo. Kyllä, kyllä. Eli tämä kamera, peltipoliisi. Yeah. Joo, so two words you can use, but this is like official, yes? Like official, so nopeusvalvontakamera. Tai tämä, yes. Peltipoliisi. It's easy. Okay. Kiitos. Hyvä. Kiitos. Hyvä. Paljon kiitoksia. Tosi pitkä video kyllä tästä kiitos tulee. Kiitos paljon. Mutta, joo, kiitos nähdään. Yes. Kiitos. Hei hei. Kiitos. Kiitos. Moikka. Moi.